RPP Rakennus Oy on erikoistunut julkisrakentamiseen sekä peruskorjauksiin. Tero Poikola perusti rakennusliikkeen vuonna 2002 ja osakeyhtiön muotoon yritys rekisteröitiin vuonna 2006. Aluksi yritys rakensi omakotitaloja, perustuksia ja pienempiä urakoita. Vuosien varrella toiminta on kasvanut ja kehittynyt jatkuvasti. RPP Rakennus Oy keskittyy tällä hetkellä keskisuurten ja suurten julkisten tilojen rakennusprojekteihin sekä korjausrakentamiseen. Projekteja on ympäri Suomen niin hotelleissa, ravintoloissa kuin uimahalleissakin. Uimahalli- ja allasrakentaminen onkin RPP Rakennus Oyn erikoisalaa. Vaativasta uimahalli- ja allasrakentamisesta yrityksellä on vankka monen vuoden kokemus. Työntekijät ovat jokaisen hyvinvoivan yrityksen A ja O. RPP Rakennus Oy:ssä työhyvinvointi on tärkeässä asemassa ja siihen kiinnitetään huomiota. Se myös näkyy positiivisessa ja rennossa ilmapiirissä. RPP Rakennus Oyn tärkeitä arvoja ovat asiakkaan työstä saama lisäarvo. Jokainen projekti suunnitellaan yhteistyössä asiakkaan kanssa ja asiakkaan tarpeita huomioiden. Laadukas työnjälki ja aikatauluissa pysyvät projektit sekä vähäiset reklamaatiot ovat yritykselle kunnia-asia. Yksi merkittävä arvo on myös oman maakunnan arvostaminen ja hyvinvoinnin puolesta puhuminen. Tämä korostuu myös siinä, että RPP Rakennus Oyn ammattitaitoinen henkilökunta ovat kaikki suomalaisia.